Lahdenmäen Jarkko, pelipaikalta puolustaja, nyt neljäs vuosi Ropsissa. Lapissa saana aina asunut ja pelannut. No, ensin pelasin Kemijärvellä ja sieltä kautta kykyjoukkueeseen Rovaniemelle ja sieltä sitten Ropsi 15 ikävuoden kieppelä taisi olla Ropsi juniorijoukkueeseen. Siis tosi hyvin on viihtynyt. Siis, ja minähän nyt on niin kuin, nämä että ei sen puoleen ole mitään ongelmaa. Joo, 6-vuotiaana taisi olla ensimmäisen kerran, kun meni. Vuotta vanhempien kanssa piti pelata, kun ei ollut minun ikässä vielä joukkuetta. Niin siellä aloitettiin ja oli ihan kovat pelit jo siihen aikaan. Kyllähän me oltiin aika kovia, mutta oli siellä näitä Rovaniemen porukoita ja Kemistä oli kovat, kovat vastukset aina. Että vähän vähemmän muistaa niitä ihan ensimmäisiä kausia, että siitä on sen verran kauan aikaa. No urheilu. Urheilu kiinnostaa kaikin puolin, että teen kyllä kaikkia muutakin, laskettelua talavella, moottorikelkkailua, kesällä kaikennäköistä, kaikennäköistä, kalasta joskus, mutta sitten mettästystä, mutta ne on semmoisia, että vähän jää vähälle, kun futiskausi on kesällä, niin ei siinä pysty oikein niin paljon keskittyä niihin, mutta aika lailla urheilupainotteista. No viime kausihan oli tosi hyvä joukkuelta, että aika suvereenia esitystä, mutta nyt tähän tulee todella tiukka kausi olemaan, mutta kyllä meillä on hyvä joukkue ja uskon kyllä, että pärjätään veikkausliigassakin, että ei ole sen puolesta mitään hätää. Kyllä minä näen nyt tänä vuonna, että meillä on hyvät realistiset tavoitteet niin ihan kärkikamppailussa olla mukana, että ei siinä ole minkälaista kaikki, kun sattuu hyvin kohdalle, niin ollaan varmasti kärkikamppailussa mukana.